päästetään tämä seuraavat kaksi ryhmää esiin, eli tosiaan tämä lastensuojelun monitoimijainen toimintamalli sekä lastensuojelun perhetyö- ja perhekuntoutusryhmät yhdessä. Ja nyt me ollaan, varmasti meille jää sitten tämän esityksen jälkeen niin kuin mahdollisuus keskustella näistä aamupäivän esityksistä vähän kootusti, mutta nyt annetaan sitten puheenvuoro tälle ryhmälle, olkaapas hyvät. Joo, kiitos. Esittäydytäänkö aluksi jo? Mä oon Kari Lappi ja tämän lastensuojelun perhetyö- ja perhekuntoutustyöryhmän terveydenhuollon puolen puheenjohtaja, toimin ylilääkärinä HYKS lastenpsykiatrissa. Ja mä oon Marjo Alatalo, perhekuntoutuksen päällikkö Helsingistä ja toinen perhetyö- ja perhekuntoutustyöryhmän puheenjohtajista. Ja Marketta Raivio, sen Hackney-mallin toinen puheenjohtaja, meidän toinen puheenjohtaja Leena Männistö on tiiviisti osallistunut tämän esityksen tekemiseen, mutta ei valitettavasti tänään pääse paikalle. Okei, mä huomaan, että kun näitä esityksiä on tässä kuunnellut, niin nämä täydentää kivasti toisiaan. Että me puhutaan varmaan aika paljon samoja asioita kuin edellinen ryhmä, mutta tämän meidän työskentelyn näkökulmasta. Ja tässä on tämmöinen meidän yhteinen kokoava kuva. Mä muutaman sanan alkuun tämän kuvan kautta ja oikeastaan nuo meidän diat paljolti, niin sitten mitä me ollaan koottu tähän esitykseen, niin vielä jäsentää ja tarkentaa tätä kokonaisuutta, mikä tähän kuvaan on pyritty havainnollistamaan. Eli siitä ei pääse yli eikä ympäri, että tuolla perhetyö- ja perhekuntoutustyöryhmässäkin, niin me ollaan kerran toisensa jälkeen, kun me ollaan mietitty tätä perhetyön ja perhekuntoutuksen työskentelyä esimerkiksi vaikuttavuuden näkökulmasta, niin on päädytty siihen, että me ei voida tehdä lastensuojelun sisällä yksin sitä perheiden tukemista. Työskentelyltä tippuu perhetyössä ja perhekuntoutuksessa pohja, jos me esimerkiksi keskitytään vain tukemaan perheitä arjessa ja sitä perheen kokonaisuutta siinä arjessa, ja ei samanaikaisesti pystytä vastaamaan eri perheenjäsenten tuen tarpeisiin yksilöllisesti myös. Tämä nousi hyvin keskeisenä niin kuin siinä keskustelussa esille, ja todettiin, että meidän on tästä aloitettava. Me ei niinkään työryhmässä nähtiin, niin tulee aloittaa kehittämistyötä siitä, että me kehitetään uusia temppuja tai menetelmiä. Niitä meillä on jo runsaasti, mutta meidän täytyy saada se kokonaisvaltainen auttaminen ja oikea-aikainen yhteinen auttaminen pelaamaan, jotta me saadaan pitkäkestoista vaikuttavaa apua perheille. Tämä oli meidän ihan yksi keskeinen ajatus. Ja meillä oli myös tehtävänä miettiä, mikä on meidän perhetyön ja perhekuntoutuksen työskentelyn ydinosaamista. Ja me tunnistettiin, että lastensuojelussa se on tämä perheiden arjessa auttaminen, myös lastensuojelun sisällä kokonaisvaltaisesti, mutta että meidän on myös niin kuin selkiytettävä sitä, että millä lailla tämä meidän niin kuin lastensuojelun ydinosaaminen on suhteessa sitten muiden toimijoiden osaamiseen ja millä tavalla loppupeleissä meidän niin kuin tekeminen on yhteistä ja erilaista. Se ei välttämättä olekaan niin yksiselitteistä kuin me on tähän asti ajateltu. Et meillä on paljon, esimerkiksi Karin kanssa ollaan keskusteltu siitä, niin lastenpsykiatrian ja lastensuojelun sisällä tai keskinäistä niin kuin samanlaista tekemistä, ja meidän kannattaa jatkossa tehdä enemmän yhteistyötä. Meidän täytyy rohkeasti lähteä kokeilemaan sitä, että millä tavalla me sitten teemme sitä kokonaisvaltaista perheiden auttamista ja lähteä siihen kytkemään tutkimusta ja arviointia ja vaikuttavuutta selkeyttävää tiedontuotantoa. Meillä ei oikeastaan vielä kovin paljon ole kokemusta siitä, että miten sitä perheiden tukemista tehdään yhdessä, ja sen vuoksi me ei ole nähty, että me voidaan tässä kohtaa tutkimustietoa ihan hirveästi lähteä tuottamaan, vaan sitä pitää lähteä kokeilujen kautta tuottamaan, käytännön tekemisen kautta. Tämä kuva havainnollistaa, tuolla on tuo vihreä nuoli tuolla alhaalla, myös sitä, mitä muun muassa asiakkaat ja sosiaalityöntekijät, lastensuojelun sosiaalityöntekijät on kovasti korostanut. Meidän täytyy kehittää tehostettua erityistason, eikä semmoista määräaikaista ja kuntouttavaa tukea perheille, mutta myös pitää huolta siitä, että meillä on kannattelevaa, muutosta ylläpitävää ja pitkäkestoista tukea myös saatavilla. Ja niistä pitää rakentua yhtenäinen, yhteensovitettu, hyvin tämmöinen jatkumollinen yhteisen tuen kokonaisuus. Joo, ihan lyhyenä kommenttina täältä, että me lähdettiin, tai täydentämänä tai kommenttina, että me lähdettiin ajattelemaan tätä niin kuin toimintatapana
perhetyötä, perhekuntoutusta. Ei niinkään, että me lähdetään suunnittelemaan tämmöisiä paketoituja toimintoja lastensuojelun sisälle. Ja tämä tulee tässä myöhemmin sitten tarkemmin ilmi. Eli tämä toimintatapa enempi kuin rakenne on tässä vaiheessa pääkuppaina. Haluatko seuraava diaa? Joo, eli me on tosiaan tehty tätä esitystä tuon toisen monitoimeisen tiimimallin tai toimintatavan työryhmän kanssa yhdessä ja todettu iloksemme, että nämä kehittämisen lähtökohdat, mitä tähän dia on koottu, niin meille aivan yhteisiä, että olemme tunnistaneet, että nämä on olennaisia toimintaperiaatteita ja lähtökohtia, jotka me molemmat työryhmät olemme tunnistaneet omiksemme. Eli siellä on tämä kokonaisvaltaisuus, joka on monella tapaa näissä kaikissa esityksissä jo tullut esille. Systeeminen ajattelu tulee siitä Hackneyn mallista ja se on myöskin perhetyö, perhekuntoutustyöskentelyssä olennaista ottaa huomioon. Suhdeperustaisuus on nimenomaan sitä, että luodaan suhde kaikkiin perheenjäseniin ja osataan kohdata kaiken ikäiset lapset ja koko perhe myös yhdessä. Ja sitten meillä on myös keskiössä se, mikä on keskeistä, niin kun, että me päästään näissä asioissa eteenpäin, niin tarvitaan johtamisen muutosta myös. No, tässä on sitten kaiken meidän työskentelyn lähtökohta hyvin alkuvaiheessa, ja me tavallaan lupiaskin kanteen piirrettiin tämmöinen perusmalli, joka nyt on sitten jalostunut THL:n ystävällisellä muotovaikutuksella vähän edistyneemmäksi. Eli tämä ei pelkästään koske tätä perhekuntoutusta, perhetyötä, vaan tämä on niin kuin tietyllä tavalla geneerinenkin malli sillä tavalla, miten näitä palveluja voidaan rakentaa. Ja tämän tarkoituksena on myöskin yrittää jäsentää sitä tulevaisuutta ja miettiä sitä, että miten se eroaa tästä nykyhetkestä. Eli niin kuin Marjo tuossa äsken sanoi, niin tämä kaikki perustuu tämmöiseen jatkuvuuteen. Nämä perheet, jotka tarvitsevat monia palveluja, joko niin, että yksittäinen perheenjäsen tarvitsee monia palveluja tai eri perheenjäsenet tarvitsevat, niin tämmöinen jatkuvuus on itsestään selvä, lähes intuitiivinen ajatus jokaisella työntekijällä. Mutta kun sitä ei ole tällä hetkellä määritelty, niin tämä hyvin helposti määräytyy jollekin näistä monista toimijoista ilman, että sitä on tarkemmin suunniteltu. Hyvin tyypillinen tapaus, näin kuin lastenpsykiatriaa edustaa, on se, että silloin kun lastenpsykiatria pyydetään avuksi, niin hyvin helposti tämä jatkuvuus mielletään esimerkiksi hyvin tärkeäksi asiaksi, joka taas sit erityispalvelujen kannalta merkitsee sitä, että joudutaan koko ajan käymään keskustelua siitä tai miettimään sitä, että onko se, mitä me tarjotaan, se jatkuvuus vai ihan oikeasti ne erityiset palvelut ja se erityinen osaaminen ja erityiset interventiot. Ja tässä mallissa niin kuin on ajateltu, että se täytyy rakentaa näiden paljon palveluja tarvitsevien perheiden kohdalla niin kuin tänne pohjalle ihan erillisenä toimintana. Ja tämä tämmöinen suhdetta ylläpitävä lapsen ja perheen työntekijä, ideaalisesti mahdollisimman pysyvä, tai ainakin sitten, jos se tulee siirtymävaiheita, niin sinne se saattaminen on tärkeää, niin tämä on se ideaalinen perusratkaisu. Ja tämä on nyt sitä, mitä me heitetään keskusteluun, että mitkä tahot, miten tämä toteutetaan. Meillä ei tietystikään tässä vaiheessa pidäkään olla valmista vastausta tähän. Ja tämä varmaan on hyvin vaihtelevakin toiminta sitten, riippuen vähän sitä, että mitä kautta se perhe näiden palvelujen piiriin tulee. Ja sitten tietysti tämä hyvin tärkeää lapsen kasvun ja kehityksen kannalta on tämä turvallisuus, joka pääsääntöisesti liittyy vanhemman tehtäviin, mutta jos ajatellaan näitä perheitä, joilla on hyvin monenlaisia ongelmia, niin eri elämänvaiheessa tämä vanhemmuuden kykykäyrä nousee ja laskee, ja silloin siihen tarvitaan mukaan myöskin tätä turvaa luovaa tekemistä tai suojelua, jota voi niin kuin ajatella myöskin lastensuojelun tehtäväksi. Ja me on nyt siirretty sitten modernisti nämä erityispalvelut tuollaisiksi pilvipalveluiksi tuonne ylös, jossa on hyvin monenlaisia asioita. Nämä kuviot kuvaavat väreineen tavallaan niitä erilaisia toimintamalleja. Ja tässä sitten tämä nyt vastaa sitä, tämä monitoimijainen tiimi, mitä täällä on jo aikaisemmin puhuttu. Eli nämä palvelut näille perheille, ne ei voi tapahtua suoraan lähettämällä näihin eri palveluihin, jolloin eivät tule koordinoidusti esille, vaan että täällä on joku tämmöinen ydinjoukko, joka pystyy perheen tarpeiden mukaan kutsumaan tuolta pilvistä asiantuntijoita mukaan pohtimaan sitä
suunnitelmaa, mitä tämän perheen kohdalla kannattaa tehdä ja mikä on se marssijärjestys ja priorisointi siinä, että millä interventiolla kannattaa aloittaa tai mikä on se eniten arvoa tuottava toiminta. Me, kun on analysoitu näitä lastensuojelun lastenpsykiatrian yhteisiä prosesseja esimerkiksi Helsingissä ja Vantaalla, niin meillähän on ihan semmoisia kymmenienkin työntekijöiden ryppäitä perheiden ympärillä, jolla me niin kuin väsytetään ja viedään motivaatio pois. Ja silloin tämä integraatio tarkoittaa sitä, että lastensuojelun ulkopuolelta voidaan näihin ohentuneen vanhemmuuden vaiheisiin räätälöidä määräaikaisia ja kohdistettuja palveluja. Tämä oli se klubi äsken. No niin, eli nyt vähän syvemmin niistä, mitä tuossa alussa oli jo löydettiin yhteisiksi näiden ryhmien välillä nämä perusajatukset. Että toi systeeminen ajattelu, se on siinä Hackney-mallissa tosi voimakkaasti esillä ja se itse asiassa sopii todella hyvin lastensuojeluun ja muihinkin näihin palveluihin. Et siinä lähdetään semmoisesta pysähtyvästä rauhallisesta työotteesta, että pystytään tekemään hypoteeseja yhdessä perheen kanssa. Katsotaan, tarkastellaan sitä perheen kanssa yhdessä. Ja nähdään myös se, että se lastensuojelu on osa sitä systeemiä. Ja kaikki ne palvelut, mitkä siihen perheen tueksi tulee, niin ne muodostaa sen systeemin. Ja kaikki silloin vaikuttaa kaikkeen. Se pitää ymmärtää. Ja työntekijöiden välinen luottamus syntyy siitä, kun tiedetään, mitä kukakin tekee ja ymmärretään toinen toisiaan, ne, jotka on siinä perheen tukena. Mutta tärkeää on se tietysti, että myöskin perhe ja lapsi ymmärtää sen, miksi kukakin siinä tukena on ja mikä on kenenkin rooli. Ja tuo reflektointi on tärkeää sen takia, että siinä uskalletaan myös ne epäonnistumisen tai ne, mitkä ei ole mennyt ihan putkeensa, niin tunnustaa ja sitä kautta hakea sitten toimivampia ratkaisuja. Täällä varmaan joka puheenvuorossa tullaan korostamaan tuota johdon merkitystä, mutta tämä ei tule onnistumaan, jos ei johto ymmärrä systeemisyyden periaatteita ja toisaalta mahdollista toimimisen niiden mukaisesti tehdä mahdolliseksi sen työntekijöille. Tärkeää sitten siinä Hackney-ryhmässä, kun on puhuttu näin, on tärkeää se, että se koko organisaatio tukee sitä asiakastyötä. Ihan kaikista dokumentoinnista ja kaiken näköisistä lippulappusten kirjoittamista, niin pitää peilata sitä vasten, että tukeeko tämä nyt tämän asiakkaan prosessi. Voimavarakeskeisyys on vahva tässä ajatuksessa, että ajatellaan siitä, että ne perheiden tulisi pärjätä itsekseen ja meidän tulee tukea niin, että me löydetään heille heidän omat voimavarat ja tarpeelliset avut siihen, että ne voimavarat kasvaa. Ja ei enää puhuta siitä, että on ongelma perhe, vaan mietitään, että perheen kanssa yhdessä, että mikä se ongelma on, joka tässä nyt yhdessä ratkotaan ja mitä voimavaroja siinä tarvitaan. Ja se lapsen ja perheen arjen ymmärrys, todellinen ymmärrys, tässä saadaan hirveän paljon palautetta asiakkailta, jos näistä kokemusasiantuntijoilta, että tulisitte katsomaan, mitä meidän arki on, niin se pitää ymmärtää, että se arki on tärkeä. Sieltä lähtee se kaikki, sieltä lähtee voimavarat, siellä on myöskin systeemissä ne ongelmia aiheuttavat tekijät. Ja päästäisiin semmoiseen sosiaalityöhön, joka on sitä sekä että. Sosiaalityön yksi semmoinen iso, joskus on puhuttu, että siellä on se Musta-Pekka-kortti, mutta ei se välttämättä. Mä en puhuisi sitten, se on Musta-Pekka-kortti, vaan se on se semmoinen mahdollisuus toimia hyvinkin voimakkaasti siinä kohtaa, kun tarvitaan. Mutta sitten ei pidä kuitenkaan erottaa sitä siitä, että kaiken pohjana on se hyvä vuorovaikutus. Myös asiakas ymmärtää siinä tilanteessa, että miksi tämmöiseenkin ratkaisuun nyt piti päätyä. Joo, eli toi arki ja arkikeskeisyys, niin se on semmoinen niin kuin monen toimijan yhteistä työtä, perheiden yhteistä tukemista, yhteen liimaava kehys. Se pitää kielen ja puheen
arkisena ja kaikille, myös pienillekin lapsille, ymmärrettävänä. Se on mun kokemus ja siihen me ollaan pyritty, kun me on kehitetty muun muassa Karin porukoiden kanssa sitä meidän yhteistä lasten päiväkuntoutusta. No, tässä on vielä, palataan siihen kokonaisvaltaisen tuen tärkeyteen. Täällä on puhuttu yhteisestä monitoimiaisesta arvioinnista ja perhetyön tai yhteisen perheiden tukemisen vaikuttavuuden ja onnistumisen kannalta se on ihan äärimmäisen keskeistä. Me on puhuttu paljon meidän työryhmässä siitä, että meidän täytyy tehdä sekä vaikkapa sitten monitoimisen lastensolutiimin johdolla laaja-alaista, kokonaisvaltaista, yhteistä ja sellaista pysähtyvää tai rauhallista, tutkailevaa yhteistä arviointia. Siihen täytyy panostaa. Ilman sitä me ei tiedetä, mihin meidän pitää tarttua, missä järjestyksessä ja mitä täytyy tehdä. Ja sen lisäksi, että me tehdään sitä laaja-alaista, kokonaisvaltaista arviointia, joka koordinoi sitä työskentelyä, niin niiden, jotka päättävät lähteä yhdessä toimimaan ja työskentelemään, niin heidän täytyy myös arvioida sitä, että mitä annettavaa heillä on, mitä on se tekeminen ja osaaminen, mitä tässä oikeasti tarvitaan, miten me lähdemme työskentelemään. Myös siihen täytyy yhdessä rauhallisesti ja monitoimijaisesti pysähtyä. Ja tähän on nyt sitten koottu se, että kun näin toimitaan, niin silloin me tiedetään, mitä tukea tarvitsee lapsi, mitä äiti, isä vanhempana toimimiseen, mitä ehkä äiti ja isä tarvitsee aikuisena olemiseen ja omaan aikuisen hyvinvointiinsa, joka heijastuu toki siihen perheen arkeen ja lapsen hyvinvointiin. Ja sitten meidän täytyy myöskin tarjota tukea siihen, että miten perhe toimii yhdessä, mitkä on siellä ne vuorovaikutussuhteet, minkälainen on se perheen tunnelma ja ilmapiiri. Ja miten riittääkö rahat, miten pärjätään arjessa. Niitä asioita pitää myös tarkastella. Sitä on kokonaisvaltainen tekeminen ja siihen tarvitaan meitä kaikkia monia toimijoita usein. Monen toimijan yhteistyön ei tule olla itseisarvo. Sen pitää olla asiakaslähtöistä, lapsilähtöistä, perhelähtöistä, tarvetta vastaavaa, tarkoituksenmukaista. Ja tässä vielä jatketaan kokonaisvaltaisuudesta, kuten huomaatte, se on ollut meillä todellakin keskeinen asia ja sitä on paljon pohdittu. Eli meidän täytyy olla valmiudessa siihen, että me kaikki monet toimijat tarvittaessa ylitetään se meidän perinteinen ydinosaamisen alue ja tullaan yhteisen tekemisen, yhteisen työskentelyn ja perheiden tukemisen alueelle. Mä voisin havainnollistaa tätä sillä tavalla, kun meillä oli tässä noin pari viikkoa sitten työpaja meidän lastenpsykiatrian ja lastensuojelun yhteisen lasten päiväkuntoutuksen kehittämiseksi. Ja siellä Diana, joka on vetänyt HUSin puolella pitkään psykoedukatiivisia vertaisryhmiä vanhemmille, joiden lapsilla on neuropsykiatrisen erityisen tuen tarpeita. Ja nyt hän on vetänyt sitten meidän ohjaajan kanssa syksyllä meidän yhteisille asiakasperheiden vanhemmille tämmöistä samanlaista ryhmää. Ja Diana oikeastaan sanotti hyvin sen oman havaintonsa siitä, että mitä tämä kokonaisvaltaisuus ja se, että me kaikki tullaan sen yhteisen tekemisen alueelle, mitä se tarkoittaa ihan käytännössä. Hän huomasi, että meidän yhteiset vanhemmat, niin he olivat tuottanut, ei hän halua pelkästään puhua siitä, että Diana pitää sen tietoiskun, että tämä oire nyt tarkoittaa tätä ja sitten sun pitää vanhempana näin ja näin toimia, vaan heillä oli tarve jakaa myös laajemmin asioita. Puhua parisuhteesta, perheen elämisestä ja olemisesta, iloista ja suruista, jakaa niistä. Eli saada kokonaisvaltaista tukea, puhua kokonaisvaltaisesti siitä perheenä olemisesta. Ja se edellytti sitä, että myös Dianalla, joka ei ehkä ollut siihen niin tottunut, että hän oli voinut rajatummin toimia, niin hänen täytyy olla valmis siihen. Hän ei voinut sanoa, että tämä ei nyt kuulu mulle. Puhu siellä lastensuojelussa. Hän on myös mukana sitä lastensuojelun tukea siinä toteuttamassa. Eli meidän täytyy rakentaa, kun meillä oli siinä ensimmäisessä kuvassa se lämpöinen pyöreä auringonkukka, niin niistä kaikista kukan terälehdistä se yhteinen perheiden tukeminen. Miettiä selkeästi se, että mitä niin kuin osa-alueita tähän nyt tarvitaan, keitä tarvitaan mukaan, keitä kenties ei, ja mikä on se marssijärjestys siinä työskentelyssä, mitä täytyy tehdä ensin, mistä täytyy aloittaa, milloin on tärkeää, että tietyt asiat toteutuu samanaikaisesti. Silloin me saadaan niitä
hyviä pitkälle kantavia tuloksia perheiden tukemisessa. Joo. Mennään vaan eteenpäin. Mennään taas niin perusperiaatteisiin, eli lapset ja perheet tarvitsevat suhdeperusteista tukea. Se, tuossa äskeisessä esityksessä puhuttiin, että asiakas on siellä keskiössä, mutta mä ajatellaan, että tässä lastensuojelussa se suhde on se, mitä kautta voidaan saavuttaa muutoksia. Kohtaaminen ja semmoinen oikeasti ystävällinen tapa suhtautua ihmisiin. Et sehän oli siellä Hackneyssä asiakaspalautteissa semmoinen tulos, että nämä kokivat hämmästyneenä, että meitä kohdeltiin ystävällisesti, kun tulimme lastensuojeluun. Ja se, että pitää osata, tai pitäisi kaikille saada sitten tunne, että juuri minä olen tullut kuulluksi. Ja on eri asialla isä, äiti, vanhemmat, lapsi, koko perhe. Kaikilla on vähän, kaikkia pitää osata kuulla, myös sitä perheen kokonaisuutta. Tarvitaan siinä hyviä vuorovaikutustaitoja ja pitää tosiaan osata kuulla eri ikäisiä, myöskin semmoisia, joilla on jotakin kommunikaatio-ongelmia, niin pitää löytää ne tavat tai pitää osata kuulla sitä 3-kuukautista vauvaakin. Se ei tietysti käy ihan yksinkertaisesti, niin kuin me on totuttu puhumisen kautta, mutta se käy kyllä, kun siihen paneutuu. Tunteet, niiden tunnistaminen ja niiden tavallaan hyödyksi käyttö, se, että myöskin työntekijöillä on tunteet, niidenkin aukaiseminen voi auttaa sitä asiakasta. Se tunne, nämä asiat, mitä me lastensuojelussa tehdään, niin ne on niin perustavaa laatuisia ihmisten elämässä, että ne herättää tunteita. Ja ne pitää hyväksyä ne asiakkaan tunteet, käyttää niitä hyödyksi, mutta myöskin ne työntekijän tunteet vaikuttaa siinä systeemissä. Ja sitten on jatkumollisuus, mitä nyt oikeastaan jo tuossa aikaisemminkin on tullut puheeksi, että on sitä lyhytkestosta ja sitten on pitempikestosta, mutta ei se saisi asiakkaasta näyttää siltä, että se olisi jotakin erillisiä palasia, vaan se on se teidän klubiaskin kansi, musta siinä hyvä kuvitus. No niin, ja nyt päästään siihen Hackneyyn sitten varsinaisesti. Sun täytyy sitten aina sieltä painaa niitä. Joo, mä heidutan sulle. Eli keskeiset lähtökohdat siinä Hackneyn mallissa, jota nyt tuodaan Suomeen tähän lastensuojelun monitoimiaiseksi malliksi. Eli lähtökohta on tietysti, tai tavoite on se, että on turvallinen arki ja pysyvät ihmiset. Ehkä paremmin kuin pysyvät, niin on se, että ne ihmissuhteet on toimivia ja uusiakin voi rakentua, mutta ei tietysti mikään tässä maailmassa enää ole pysyvää. Et se on vähän kankeeta ehkä sanoa, että pysyvät ihmissuhteet. Sitten kun ollaan lastensuojelussa, niin me yksimielisesti päädyttiin lopulta siihen, että lapsen oman työntekijän pitää olla sosiaalityöntekijä, koska hänellä on myöskin sitten se päätäntävalta ja valta tehdä niitä ratkaisuja tarvittaessa sitä sekä että työtä tehdessään. Ja vanhemmille myös oma työntekijä. Mä luulen, että ei tähän pysähdytä sen enempää. Mennään sinne lasten omaan ympäristöön, perheiden omiin ympäristöihin auttamaan. Sieltä saattaa löytyä se oma työntekijä, joka seuraa, tulee tuo sitä omaa informaatiota ja toisaalta taas vie sitä sinne arkiympäristöön, niin tähän lastensuojelutiimiin. Otetaan se systeemityön kohteeksi. Ei ole enää meillä tämän jälkeen ongelmalapsia, vaan meillä on perheitä, lapsia, joissa on ongelma. Ja sitä yhdessä sitten tutkitaan ja katsotaan. On aivan eri olla yksi huoltaja jonkun lapsen kanssa, jolla on esimerkiksi käyttäytymisongelmia, kuin olla yksi huoltaja, jolla on laaja verkosto, lähiverkosto, joka tukee häntä. Niin ei me voida lähteä siitä, että samaan ongelmaan on sama ratkaisu. Monitoimijaisuus tästä nyt on tullut jo aukastoa varmaan. Tärkeää on saada lastensuojelun sosiaalityö uudestaan kohtaamistyöksi. Nythän meillä menee aikaa 60-80% muuhun kuin asiakkaiden kohtaamiseen, vaikka me puhutaan, että ollaan lapsen vastuu sosiaalityöntekijöitä. Tämä tarkoittaa tämä mallin siirtyminen sitä, että se paras osaaminen, vuorovaikutus, dokumentointi, kohtaamisosaaminen, se pitää saada lähelle just sitä vaikeinta lastensuojelua. Ja se vaatii sitten, että meillä on jaetut arvot, yhteisesti keskusteltu siitä, että mitkä on ne meidän
tavoitteet, päämäärät. Toki laki antaa sieltä lähtökohtia paljonkin, joita toteutetaan siellä lastensuojelun arjessa. Joo, minä seuraavaan. Ja tässä on sitten, kun kunnat tähän lähtee tai alueet nyt sitten tulevaisuudessa, niin tässä on tämmöisiä luovuttamattomia periaatteita tuolla katon, tai välikatos, jos rakennustermillä puhuu. Eli tätä systeemisyys, siitä jo oli puhettakin, että se on se lähtökohta. Perheterapeuttinen ymmärrys on se lisäarvo, mikä tulee tästä Hackney-mallin tiimistä. Tuossa on kuvattuna se tiimi eli siinä on se konsultoitava johtava sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja, tai tärkeää on lapsen vastuu sosiaalityöntekijä, vanhempien työntekijä, perheterapeutti ja koordinaattori. Et se on se tiimirakenne, ja siinä on ajatuksena se, että nämä koordinaattori, konsultoiva sosiaalityöntekijä mahdollistavat näille perheen työntekijöille, lapsen ja vanhempien työntekijöille sen kohtaamisajan mahdollisuuden, että sitä riittää. Nyt on kiire. Missä? Joo, vähän kiire on, mutta mä kommentoin tähän nopeasti, koska mä ihmettelin tätä Hackney-mallia vielä viime viikolla. Siinä suhteessa täällä on tämmöinen perheterapeutti, ja ajattelin, että tuodaanko tänne nyt jotain tämmöistä ylimääräistä, kun meidän työryhmässä on se vahva ajatus, että psykoterapia on sitten tulevaisuudessa sitä, mikä niin kuin selkeästi on erikoispalvelu- ja erikoissairaanhoidon koordinoitavaa aluetta, mutta sitten mulle valaistiin, että tämä on tämän systeemisen ajattelun niin kuin joo, asiantuntija tässä enempikin. Ja tuo sen pysähtymisen siihen ja ne hypoteesit ja ne mahdollisuudet sille sosiaalityöntekijälle katsoa vähän laajemmin sitä. Eli hän on semmoinen kliinikko, joka tajuaa sitä perheen systeemiä. Ja voisi sanoa, että tämä porukka on sitten niin kuin jatkossa, eikö niin, kun nykyään meillä on lapsen asiasta vastaava sosiaalityöntekijä, yksi sosiaalityöntekijä ja hänellä ehkä työpari, niin nyt jatkossa sitten olisi tämmöinen vastuutiimi, joka laaja-alaisempi pohja sitten, ei ole niin haavoittuva ja tuo lisää vahvuutta ja osaamista ja uudenlaista ajattelua siihen niin kuin koordinoivaan työhön, mutta myöskin sitten vahvistaa sitä, että se ei ole pelkkää koordinointia, vaan myös työskentelyä ja kohtaamista. Ja sanoisin vielä sen, että miten tämä liittyy sitten tähän perhetyön, perhekuntoutuksen tai perheiden yhteisen tukemisen työskentelyyn, niin tämä monitoimijainen tiimi, vastuutiimi sitten niin kuin arvioi sitä laaja-alaista tuen tarvetta ja rakentaa niitä suunnitelmia. Ja sillä lailla niin kuin se porukka, joka sitten on siinä lähityöskentelyssä ehkä perhetyötä tekemässä, perhekuntoutusta monitoimijaisesti, niin on yhteistyössä tämän tiimin kanssa, eikö näin? Joo, ja sitten asiakkaasta päin ajatellen, niin kun on vastuutiimi, niin silloin kesälomat eikä muut tämmöiset työntekijän poissaolot, niin ne ei sillä tavoin pysäytä asiakkaan prosesseja, kun tänä päivänä tapahtuu. Joo, mennään sillä nopeasti eteenpäin. Sitten ketkä nyt lähtevät tätä kokeilemaan joko pilottirahoilla tai ilman, niin pitää nämä paikalliset tarpeet, osaaminen, toimintaympäristö tuntea. Tämä ei toimi joka paikassa samalla tapaa, ne pitää ensin kartoittaa. Se johdon ja henkilöstön sitoutuminen on välttämätöntä. Ne sitoutuu tähän systeemisyyteen ja erityisesti se johto ymmärtää sen. Ja sitten tarvitaan tietysti yhteistä kehittämistä, kouluttamista, kehittämistä, missä myös asiakkaiden ääni tulee kuulluksi. Ja tietysti koulutusyhteistyötä tutkimuksen ja kouluttamisen takia. Joo, ja mä sanon tuosta asiakkaiden osallistamisesta tai osallistumisesta, siitä on puhuttu täällä paljon, että se on myös tärkeää, kun lähdetään perheiden yhteistä tukemista kehittämään, ja semmoisia malleja meillä paljon on. Mainitsen muun muassa, kun Liukkosen Pia istuu tuolla etupenkissä, teillähän on siellä Jyväskylässä perheiden päiväkuntoutus, jossa Paatti-niminen, jossa on Paattiraati, eli olette ottaneet alusta asti siihen uuden kuntoutusmuodon kehittämiseen mukaan asiakkaat, ja he ovat siinä tiivisti mukana. Tämän tyyppistä tekemistä me halutaan tuoda tähän kenttään lisää ilman muuta. Se on niin kuin ihan lähtökohta. Eli älä hyppää vielä sinne. Saat sä pakkia päälle. No niin. No ihan nopeasti. Tietenkin aika itsestään selvää, että nyt sitten
Mä muistan ihan siellä ekapäivässä ministeriön ihminen sanoi, että maakuntien pitää sitten totella, kun täällä tehdään näitä suunnitelmia, niin toi ekapallukka on nyt sitä. Askelmerkit on viitot, että tämä on tahtotila tähän suuntaan, niin nyt meidän täytyy sitten, kun me ollaan sitten siellä kentällä tekemässä, niin totella näitä ajatuksia. Meidän täytyy tehdä rohkeita yhteisen työn kokeiluja. Ja siihen tarvitaan yhteensovittavaa johtamista, mistä me tullaan sitten kuulemaan iltapäivällä Leenan ja Marin kertomana lisää. Mutta että meidän näkemyksen mukaan esimerkiksi tuon yhteisen työn näkökulmasta, niin ihan tämmöisiä konkreettisia esteitä saattaa olla suoritteiden seuraaminen, millä tavalla on mahdollisuus käyttää työaikaa siihen, että vähän joustaa, menee yli rajojen, ei lopetakaan silloin, kun sitä työskentelyä, kun ehkä tähän asti on totuttu ja niin edespäin. Että siellä on ihan tämmöisiä konkreettisia tekoja tarvitaan, jotta se voi rakentua yhteensovitetuksi ja jatkumolliseksi se tuki. Ja kuten sanoin, tuo yhteisen työn kokeiluihin täytyy jatkossa ilman muuta kytkeä sitten se tiedon tuotanto, että me päästään niin kuin hyvälle siitä, että mitä me oikeastaan voidaankaan tällä uudella toimintatavalla sitten saavuttaa, minkälaisia vaikutuksia ja tuloksia. Sitä me ei vielä tiedetä ja siihen meidän täytyy niin kuin nyt sitten rohkeasti edetä. No, minä jatkan. Jatka. Joo, no sitten tässä on näitä eteenpäin kysymyksiä osittain olemassa tarkemmin niihin, mutta tässä varmaan koko tässä LAPE-prosessissa on havaittu, kun sosiaali- ja terveysihmiset kohtaa toisiaan, että näillä samoilla termeillä on molemmilla osapuolilla ja vähän eri tavalla jopa laissa niin kuin määriteltynä, eli tämän hoito, kuntoutus, hoidollisuus, näiden määrittely niin, että se on mahdollisimman yhteistä kieltä, mutta tietysti se erityislaatuisuus säilyttäen. Täällä jossain vaiheessa jopa ehdotettiin, että se hoito olisi vaan pelkästään niin kuin terveyspuolen termi, mutta toisaalta sitten löytyy esimerkiksi käsite metsänhoitaja, joka on niin kuin aika mahdoton olisi tähän systeemiin integroida. Ja tämä kuntoutuskäsite tietysti on molemmilla hyvin vahva. Ja sitten me on tätä laissa nähtävästi on tämä perhetyö ja perhekuntoutustermit olemassa ja niillä määritellään se, että mikä tapahtuu kodin ulkopuolella ja mikä kotona. Ja tämä on niin meistä aika ongelmallinen jako. Terveyspuolella jo on, WHO onkin määritelmän mukaan, niin tämmöisten pitkäaikaisen kuntoutuksen painopiste täytyy tapahtua aina sillä arjen ympäristössä. Ja voisi sanoa, että tavallaan semmoinen koppikuntoutus erillisenä on ikään kuin tämmöistä personal trainer-touhua, että siinä aina katsotaan välillä, että missä mennään ja lähdetään sitten niin kuin eteenpäin. Että, koska tämmöinen määrittely helposti johtaa siihen, että määritellään, että teille annetaan nyt perhekuntoutusta ja sitten teidät siirretään johonkin päivätoimintaan tai koko vuorokautiseen toimintaan, eli voidaan joustavasti vaihdella sitä arjen kotona tapahtuvaa ja sitten sieltä kodin ulkopuolella. Esimerkiksi tämmöiset monet ryhmätoiminnot, perhekohtaiset ryhmätoiminnot saattaa olla tärkeääkin järjestää jossakin yhteisissä tiloissa, lastensuojelun tai sairaalankin tiloissa, mutta se perusasia on kuitenkin siellä arjessa. Joo, eli tosiaan niin kuin tuossa tuo viimeinen palvelujärjestämisen muoto voi niin kuin vaihdella maakunnissa, kun on erilaiset välimatkat ja tilanteet, mutta että niin kuin tuo perhetyö ja perhekuntoutuskäsitteet on niin kuin ehkä kiinnitetty turhan tiukasti niin kuin perhetyö kotiin vietäväksi ja kuntoutus sitten laitoksessa tapahtuvaksi. Me haluttaisiin ajatella sitä vähän laaja-alaisemmin ja miettii niin kuin, että mistä sisältöelementeistä se kulloinkin se tuki yhteisesti rakentuu, mitä osaamista tarvitaan ja sitten ne muodot voi olla monenlaisia. Että siinä on hyvä olla tarkoituksenmukainen ja luova, jotta saadaan yhdenvertaista sisällöllistä ja oikeanlaiseen osaamiseen pohjautuvaa apua perheelle. Sitten meillä on vielä lopuksi niin pieni mainospala ja sen jälkeen kutsumme myös Onni ja Millan tänne vielä meidän kaveriksi. Eli Katarina Fagerson on nyt saanut koottua, että on ihmissuhteita rakentava ylläpitävä lastensuojelu. Ja se on semmoinen teos, että ketkä ovat lähtemässä vähäkään tähän suuntaan sitä omaa työtään siellä muuttamaan. Varsinkin johtajien kannattaa ostaa ihan oma kappale. Sitten ne voi ostaa jonkun kappaleen sinne kiertämään myös työntekijöille ja sitten arpoa sit vuoden lopuksi, kuka sen saa, kun on parhaiten kohdannut asiakkaita. Mutta se on äärettömän hyvä ja selkeä. Ja sitten on suunnitteilla toi koulutus,
perheterapeutti, terapia koulutetuille lastensuojelun työntekijöille. Mä haluan korostaa tässä kohtaa, että ei ole sosiaalityö, lastensuojelun sosiaalityö tulee kirkastumaan. Siitä ei tule perheterapia. Tässä ei ole sitä ajatusta. Ja nyt tosiaan Milla ja Onni. Milla, kun tervetuloa. Sä oot nyt ollut tuossa hyvin aktiivisesti ja jaksanut kaikki nämä hankalat sanat sun muut meidän Hackney-ryhmässä. Niin sä oot aika perillä siitä. Ja sanoppa, mitä sun tarinassa sä kerrot, että sulla on ollut 5 vuotta aktiivista lastensuojelua asiakkuutta. Se lähtee oikeastaan sun kokemuksesi siitä, kun alkoi puhumaan näitä sijoituksista. Mutta sitten sä, ehkä teillä on ollut jotain jo aikaisemmin. Tulee jo oikein sitä tietoa. Mutta nyt mietit tämän oman kokemuksesi perusteella. Jos silloin olisi ollut Hackney-malli 5 vuotta sitten, jolloin sun tämä sijoittaminen alkoi, niin mitä olisi erilainen? No, mä uskoisin, että mulla ei olisi ollut niin kovaa vaihtuvuutta sosiaalityöntekijöissä. Mulla on ollut 14 sosiaalityöntekijää 5 vuoden aikana, ja se ei ole kauhean kiva tutustua aina siihen uuteen ihmiseen. Onko ne saanut sen sun äänen kuuluviin, luuleksi? En mä usko, koska mä en ole suurin osa edes tavannut kertaakaan, enkä tiedä heidän nimiäänkään. Mä oon vaan kuullut, että ne on vaihtunut aina sitten uudestaan. Että ennen kuin annetaan Onnin kommentoida, niin yksi juttu tässä Hackney-mallissa on, että se on lisännyt sosiaalityöntekijöiden pysyvyyttä, koska se työskentely on tullut mielekkäämmäksi. Joo, eli me Onni, sun kanssa ollaan aika paljon keskusteltu monenlaisista näkökulmista, mutta esimerkiksi tämä, sulla oli paljon hyvää sanottavaa siitä, että kun me puhuttiin tästä pitkäkestoisen niin kuin, luovasti järjestetyn tuen tarpeista, niin sulla oli siitä omia kokemuksia. Sitten mua jäi erityisesti niin kuin mietityttämään se kokemus, kun sä sanoit, että aina niin kuin pieniä lapsia ei huomioida, että työskentely on aika aikuispainottavaa. Sulla voi olla myös muutakin sanottavaa, niin nyt on sana vapaa, että ole hyvä. Joo, mun oma kokemus on hyvä, oli siis opettajan kanssa työskentelystä, että hän oli ainoa ihminen, joka oli pysyvä aikuinen äitini lisäksi siinä. Sit aika lailla kanssa oli tämmöinen 5-vuotiskausi, missä niitä sosiaalityöntekijöitä oli kanssa joku kymmenkunta, enkä tavannut suurinta osaa kanssa. Niin mulla pysyi opettaja siinä, joka sitten oli vähän myös hoisi tämmöistä omatyöntekijän roolia, mikä sitten mun nähdäkseni oli erittäin hyvä mulle, että siinä oli joku läsnä koko ajan. Ja toinen sitten just tämä, että miten kuullaan lapsia, niin muistan, kun multa ekan kerran kysyttiin sitten jossain tässä kohtaa, että miten sä näet itse tämän tilanteen. Ja mä olin silleen, että ahaa, mullakin on sananvapaus ja okay, että munkin sanottavalla on jotain arvoa, eli niin kuin mitä se mulle itselle niin kuin nosti juurikin sitä, että en ole tyhjä, turha, semmoinen heiteltävä säkki, vaan että olen oikeasti ihminen, jolla on ajatuksia. Et nämä on semmoisia päällimmäisiä omia kokemuksia tähän liittyen. Joo, ja mä muistan, kun me puhuttiin siitä, että muun muassa kun perhetyöntekijät tuli kotikäynnille, niin oli hämmentävää, kun puhuttiin äidin kanssa, mutta ei sitten sun ja sun veljen kanssa, ja teillä oli vähän epävarmuutta sit siitä, että mitä tässä nyt tapahtuu, että mennäänkö me nyt taas sinne lastenkotiin vai mistä on kyse, että ei kovin turvallinen kokemus. Joo, aivan. Okei, eli silloin Onni, sä kerroit niin kuin tavallaan tästä vihreästä nuolesta, että peruspalveluista myös tarvitaan ja matalan kynnyksen palveluista niin kuin ihmisiä mukaan tähän yhteiseen tekemiseen, että me saadaan niin kuin kaikki voimavarat käyttöön. Ja onko meillä vielä aikaa? Nimittäin meillä oli myöskin Kirsi meidän ryhmässä äidin roolissa ja kokemusasiantuntijana, ja me sovittiin, että sä et halunnut tulla tänne puhumaan, mutta annoit mulle vapaat kädet, kirjoitit tekstin, ja mä ajattelin, että mä luen sen nyt tässä näin. Eli mikä muuttuu lastensuojelun asiakkaan näkökulmasta, kun uusi monitoimijaisen lastensuojelun tiimimalli toteutuu? Erään äidin kokemus. Vanhemmilla saattaa olla useita asiakassuhteita eri palvelujärjestelmissä, mutta kriisien kohdatessa he usein kokevat jäävänsä ilman tukea. On tärkeää kehittää vertaistoimintaa tukemaan kriisissä olevia vanhempia. Vanhempien vahvistaminen palvelee myös lapsen parasta. Vanhempien voi olla myös vaikeaa vastaanottaa apua sosiaalityöntekijöiltä, koska he kokevat usein näiden olevan heitä vastaan.
saman kokeneille ihmiselle on helpompi kertoa omista kokemuksista ja huolista. Vertaistoimintaa tulisi järjestää sekä ryhmämuotoisena sekä henkilökohtaisena tukena, koska kaikki eivät pysty tai halua osallistua ryhmiin. Voimakkaassa kriisissä voidaan kokea esimerkiksi vihaa, häpeää, surua ja syyllisyyttä. Tällöin henkilökohtainen tuki on paras vaihtoehto. Minun kriisissäni huostaanotetun lapsen vanhempana on pelastanut Voikukkia vertaistukitoiminta. Ensin ryhmän jäsenenä ja myöhemmin koulutettuna vertaisohjaajana. Voikukkia verkosto on jo nyt keskittynyt yhteistyöhön eri kunnissa. Olen kokenut saavani itselleni paljon niin tuen saajana kuin sen antajanakin. Kaikille lastensuojelun asiakkaille tulisi tarjota mahdollisuutta tällaiseen tukeen. Usein vanhemmille lastensuojelun neuvottelutilanteet ovat ahdistavia. Tällaisiin tilanteisiin vertaistukihenkilö voisi olla mukana tulkkina lastensuojelun ja vanhempien välillä sekä tukemassa vanhempia. Usein ammattilaiset unohtavat, että heidän käyttämänsä kieli ja termit eivät välttämättä aina aukene tavallisille ihmisille. Vertaistukihenkilön käyttäminen helpottaisi myös sosiaalityöntekijöiden työtaakkaa ja saattaisi avata uudelleen jo kerran katkenneita keskusteluyhteyksiä. Kiitos.